No niin, seurassani on tämän palvelukehittämisen pioneeri. Minulla olisi hänelle muutama kysymys kehittämistä ja digimaailmaa koskien. Mika, mitä haittoja digimaailma synnyttää ja onko niiden korjaamiseksi jotain konkreettisia keinoja? Digimaailman haittoja. No tietenkin ehkä esteitä digimaailmalle on osaaminen ja tämän tyyppiset asiat, jotka sitten oikeasti ei ole kuitenkaan esteitä, koska aika moni työkalu on helposti käytettävissä, niin kuin tässä nyt YouTube ja Periscope-filmaajat sen osaa huomaamaan. Mutta että haittoja tulee ehkä siitä, että ihmiset ei ole yhteisiä sääntöjä sille, että miten esimerkiksi työkaluja käytetään nyt vaikka sitten julkaisuihin tai mikä niiden vapaa käyttö on, minkälaisia tietoturva-asioita ja muita niihin niin kuin digitalisaation näkökulmasta. Et ne on ehkä sellaisia haittoja, joihin organisaation täytyy yhdessä sopia. No entä sitten vastavuoroisesti, mitä hyötyä digimaailmasta voi olla? No digimaailmasta tulee sitten taas toista kautta juuri avoimuuden, tiedonkulun, yhteiskehittämisen hyötyä, eli saadaan sama tieto laajemmalle joukolle ja sitä kautta voidaan sitten taas kehittämisessä hyödyntää tai toiminnan tehostamisessa hyödyntää digitalisaatiota. No pitääkö kehittämisen suunta sitten muuttua jatkuvasti vai voidaanko mennä aina yhteiseen suuntaan? Kehittämisen mä näen se silleen, että joku viisas on sanonut, että kehittämisessä mennään niin kuin, tavallaan silleen, että mennään tämmöistä niin kuin samojen asioiden ympäri. Mä sitten eräs kollegani ratkaisi sen, että niin se varmaan onkin, mutta sehän on vähän niin kuin ruuvi, että jos sä katsot päältä päin, niin se näyttäisi pyörivän samojen asioiden ympärillä, mutta sitten kun sä katsot sivusta, niin se menee pikkuhiljaa sisäänpäin. Eli siinä mielessä siellä voi olla samanlaisia ilmiöitä, että me ratkaistaan uudestaan ja uudestaan, mutta se vie meitä eteenpäin. No onko lopputulos kuitenkin tärkeämpi kuin se matka, miten sinne päädytään? Lopputulos ei ole mun mielestä tärkeämpi, eli matkalla me opitaan, meidän pitää keskittyä kehittämisen matkaan, jotta me saadaan semmoinen lopputulos, joka vastaa sitä todellisuutta. Ihmisiä pitäisi innostaa tähän kehittämiseen. Mistä sulla henkilökohtaisesti on tämä innostus tähän kehittämiseen syntynyt? Se onkin paha. Mä luulen, että se tulee itse asiassa, se on semmoinen kehittäjämieli, joka tarkoittaa oikeasti mulla sitä, että ei itse asiassa siedä asioita, jotka ei ole kunnossa. Eli kun näkee asian, joka ei ole kunnossa, niin ei voi sen antaa olla. Se on vähän samanlainen asia, että kun joku vaikka näkee roskan maassa, niin se häiritsee niin paljon, että ne nostaa ja laittaa roskiksi. Niin se on vähän kehittämisen näkökulmasta sama. Puhuit meillä aikaisemmin tässä, että kehittäminen on välillä vähän vaikeaa ja esteitä on aina tiellä. Tuleeko jossain kohtaa joku kohta, että pitää vaan sanoa, että ei onnistu, pitää muuttaa joku tapa? Onko se ihmisestä itsestään kiinni vai onko joku, että voidaan miettiä, että 1000 kertaa on liikaa vai onko se aina ihmisestä itsestään kiinni? Se ei ole pelkästään ihmisestä itsestään kiinni, se on myöskin kiinni organisaatiosta ja siitä ympäristössä, jossa toimitaan. Eli sen takia kehittämisessä ei ole yhtä ainoa oikeaa vastausta, vaan että on lukematon määrä mahdollisia vastauksia sitten yhdessä niin kehittämällä löydetään ne oikeat. Se, että milloin luovutetaan, niin totta kai siellä on joku raja, mutta missä se tulee, niin se on niin tilannekohtaista. Mä ajoin tuon Sunny Car Centerin ohi tuossa Hämeenlinnassa ja se on esimerkki ehkä siitä, että kehittäjä piti viimeiseen asti kiinni, nyt taitaa olla talot ja muut myynnissä. Eli kyllä jossain tulee taitekohta, jolloin vaan täytyy niin kuin sanoa, että nyt tämä ei onnistu. Kiitos Mika näistä sanoista. Voitte seurata meitä Hämeenkyrön K Twitterissä.